Katsotaanpas mitä kone sanoo. Voitte itse syöttää lomakkeen hetki, käynnistellä koneen standby-laki valmiina. Näin. Ladataan parametrit ja kun tästä sitten tulee kone, niin voidaan syöttää kaverin olemasta. Näin on päivä. Tonne, tällä. Niin, ja se lähtee syömään. No niin, voitte Pekalle kirjaa. 3, 5, 8, 3, 5, 3, 2, 6, 7, 5, 7, 4, 3 ja 4. Selvä. Asia 1 on. Katsotaan mitä kone väittää. Ahaa, eli teillä on yksi hyvin selkeä vahvuusalue ja se on barokkitaide. Elikkä siinä Barokkimiehiä. Elikkä tästä lähtien pitää pelkkää barokkiin lähteä keskittymään. Muistaakseni sä et aikaisemmin niin vahvasti siitä Ei, puhunut, tässä on mutta käänteessä. Mä oon kokenutkin, että vihdoinkin on löytynyt se uusi. Kyllä, tuntuu. Nyt on niinku joku uusi vaihe. Kyllä, varsinkin. Ja nyt niinku, siis, ja konehan ei voi erehtyä ollenkaan. Tulkinnassa aina voi olla vähän. Ihmisillä voi olla erilaisia tunteita. Kyllä. Ja sitten taas tämmönen, mille ei tarvii enää tästä päivästä eteenpäin korvia lotkauttaa itse taide. Unohat sen nyt tästä eteenpäin. Okei. Siellä on Ostopuolella. Juu. Ja sitten mitäs muuta täältä? Täällä on pari muuta vahvaa. Okei, eli löytyisi käsitetaiteesta tulee lähestulkoon täydet. Ja sitten New Ageista, eli transcendentaaliset kuviot, kolmio, ympyrä, neliö. Ja muu. Barokkihengessä. Barokkihengessä ilmeisesti. Vahvasti barokkihengessä. Tästä sertifikaatti. Saako sen kehityksen? Saa. Onko Musta vai valkoinen? Mikä se sisus toimistossa oli? Punainen. Punasta Ei valitettavasti No sininen oo. on hieno. Meillä on vaan valkoinen ja musta, jompikumpi. Sininen on aika hieno. Noin. Antti ite ostaa sen teen, nyt rahat meitä. Tämä meni kyllä seuraava. Otetaan ihan kuva tästä